Nyt olisi kallista taas. Ciao! Ciao Bella! Nyt se olisi oikeassa asennossa. Vai onko se vielä vinommassa? Isan kalteva torni ja sinne voisi mennä niinku breikkaamaan ihan hyvin. Meillä oli semmoinen tilaisuus kerran Italiassa käydä se, mutta me jätettiin menemättä. Firenzestä olisi ollut junalla aika lyhyt matka sinne, mutta ei sitten menty käymään. Mentiinkin Roomaan ja Ostiaan vähän lilluttelemaan sinne Välimereen, mutta voisihan siellä käydä uudestaankin. Joo, siitä on aika pitkä aika jo. Joo. Mä oon kattonut, kun se yksi englantilaishäiskä siellä Italiassa menee, ja mä oon niin kaiholla kattonut niitä maisemia, että toivottavasti tästä nyt saisi semmoisen pesämunan sinne Italiaan muuttamiseen. No en kyllä muuttaisi Italiaan. Joo, katsotaan voitonjakoa. Storppa. Et muuttaisi, joo. Maa kiva, ihmiset ei niinkään. Siellä olisi 5 000 jaossa kuukaudessa ja monenko kuukauden ajan se oli? 2 vuoden ajan. 2 vuoden ajan tai sitten 120 000 könttänä käteen. Ihan sama summa, ei siinä ole eroa. Jenkeissä ja muissa maissa, niin jos ottaa kerralla kaiken käteen, saa vähemmän ja jos malttaa odottaa, niin saa sen mainostetun summan. Siellä on sillä juonisti. Veikkaus on siinä mielessä reilu. Voi olla myöskin, että jollain laki. Joo, se varmaan on niin. Juttu. 1 000 000 painettua arpaa ja noin joka neljännessä on voitto. Kyllä. Aletaan raaputtelemaan. Joo. Tää on nyt sarjassamme arpoja, jos ei kahdesti tiisailuja ole. Joo. Tässä on symbolipari aina vaan ja sitten jos on samat, niin sitten siitä se voittosumma. Kyllä, vielä mainostaa uutta, vaikka ollaan me tämmöisiä tässä jo raaputeltu. Milläs kolikolla tänään? Se nyt on vähän outo kolikko. Joo, se oli Österreich. Republik Österreich. Eli 10 shillingiä. Mä katsoin aluksi, että sillä on joku kirves päässä sillä naisella, mutta se olikin myssy. Joku hilkka semmonen tai joku mikä myssy se sitten on. Käydäänkö vähän valoon päin se? Mä yritän nyt katsoa, se näkyy hyvin. Yritän katsoa vuotta, eli se vuodelta 74. Kyllä. Se olisi pitänyt jäädä joku liira. Niin olisi. Mä nyt vasta hoksasin kanssa itsekin, että tähän olisi sopinut joku italiano raha. Tässä oli näitä symboleita, lasit, juna. Italiassa junat oli hyviä kyllä. Joo. Siellä ne pendolinotkin toimii, ei ole pakkasta niin paljon. Eikä lehtien radalla. Joo. Kuot ja vuori. Junatavaisemme. No ja kamera. Kamera. Lasit. Ja laukku. Mä oon siis semmonen vähän Italia-fani, tykkään maasta ja sinne aina on semmoinen kuin kaiho. Mulla on pienesti pitää, mä tykkäsin katsoa sitä italian kieli sarjaa. Siinä oli se nainen ja hauska se alku siinä, mutta kun olin muksu joskus 80-luvulla. Mutta sitten kun siellä Italiassa käy, niin sitten kun aina ne ihmiset vähän semmoisia happamia siellä. Meille se tulee aina semmoinen, puhutaan samaa, että on se Pariisin syndrooma, että kaikilla on se niin ruusunen kuva siitä Pariisista ja sitten kun he pääsevät siellä käymään, niin he pettyvät. Ei nyt kauhean hyvältä näytä. Ei. No nyt vasta totesit, että ei sitä etenkään tarvinnut järjestyksessä raaputtaa. Ei, ne olisi voinut jänniä. Kyllä. Mennään nyt tällä tyylillä loppuun. Joo. Lämpö. Joo, se on jännä, että siellä on. Ja sitten toi näyttää tuosta reunasta, kun se niin ihan joulukuuselta. Nyt on viimeinen. Ei. Tämä jäi kuule kokoelmiin. Joo. Ei voi mitään. Ei nada. Otetaan sitten vähän lohdutusta. Otetaan lohdutusta. Tämä on nyt sitten varmaan sieltä Sandramon puolelta sitten laulujuhlilta. Massiarpa päävoitto 20 000, kyllä silläkin Italiaan pääsee. No, muutamaan kertaankin. Kyllä. Voi ostaa semmoisen 1 euron maksavan
talon rötiskö, joka pitää sitten, oliko se viidessä vuodessa, kun se piti kolmessa vuodessa korjata. Joo, no kuitenkin, muuten saa monen tonnin sakon. Joo. Meidän pöydältä joku kukkane päätti tuossa pitää jotain ääntä, se lehti siinä heilahti. Sekin on ihan meiningeissä mukana. Eli niitä on 3 kappaletta niitä 20 tonnin voittoja. Ja 70 takaisin. Kyllä, ja 70 tonnin, tai siis 70 kappaletta on tonnin voittoja. Se on hyvä määrä. Se on ihan jees. Ja noin joka neljännessä voitto. Joo, ja omat takaisin voittoja oli aika paljon niitäkin siinä kanssa. 450 000. Joo, sitäkö meinasit sanoa? En. Katsotaan täällä omat numerot. Mm-hmm. Tai oma numero. 22. Mm-hmm. Katsotaan, löytyykö Lempäälästä onnea. Kiitonen. Se olisi tullut 50. Siellä on se päävoitto. Mm-hmm. Teasing. Oi, 19. Sielläkin olisi ollut se päävoitto. Kuppi ensin. Spoilasko tää nyt? Päävoitto ei ainakaan tuu, kun se ei ole se mikä 30 vai mikä 31, se oli, millä se päävoitto tulisi, mutta vitonen meni ohi. Kato, se on siellä viimeisessä. No täältä tulee varmasti se 2 euroa. No, tuleepahan omat voitto takaisin. Sekin. Voittoa sekin on kotiin päin. Sinä tiesit. Minä tiesin. Nyt tiedätkö mitä? Sillä saisi meille molemmille oman talon sieltä Italiasta. Niin, se on kyllä totta. Paitsi että sitten piti maksaa vielä 500 euroa käsiraa. Tai jotain. Ai niin, sille välittäjälle. Ei se ollut ihan niin. Vain 490 euroa. Joo. No mut kuitenkin. Joo. Ehkä me pysytään nyt täällä kotosuomessa vielä toistaiseksi. Joo. Niinpä. No niin. Mutta tämmöiset tällä kertaa. Viikon päästä seuraava raaputtelu ja sitten perjantaina meillä tulee pelivideoita ja arpoja ja pelejä saa toki toivoa. Mm-hmm. Aina me koitetaan niin kuin jotain uutuuksia ja uusia, että ei niitä samoja vanhoja. Joo. Ja sitten nuo jouluarvatkin lähestyy. Mm. Nyt pitäisi mennä kattoon kiskalle, että joko niitä saa. Kyllä ainakin oli netissä näkyy, miltä joulukalenteri ja joulukorttiarvat näyttää. Mm-hmm. Et niitä sitten varmaan mennään niille sitten joulukuussa. Kyllä. No niin. Moi moi. Mukavaa viikkoa. Moi moi.